Tämä on iso ottelu. Tämä on merkittävä ottelu, mutta jotkut voisivat sanoa, että tämä on suomalaisen showpainin historian isoin ja merkittävin ottelu. Regina Rosendahl aikoo rikkoa viimeisen lasikaton. Hän aikoo nousta FCF-mestariksi. Kukaan nainen ei ole koskaan noussut FCF-mestariksi. Onko tänään se päivä, kun se tapahtuu? Regina haluaisi tehdä sen naispainin tasa-arvon, mutta ennen kaikkea myös itsensä vuoksi. Jos Regina voittaa tänään FCF-mestaruuden, se tulee muuttamaan koko suomalaisen showpainin nykyisyyden ja ennen kaikkea tulevaisuuden. Ja pakko antaa kyllä arvostusta tälle sisääntulolle. Herra jestas, mikä kylmät väreet täällä menee. Aivan sairas meininki, Markku, tämä on mahtavaa. Nyt ollaan todella suuren tapauksen äärellä. Regina on ollut mukana suomalaisessa showpainissa liki 10 vuotta ja hän on tehnyt paljon työtä. Kaiken hänen tekemän työn jälkeen jäljellä on vielä FCF-mestaruuden voittaminen. Vastassa on häijyksi kääntynyt Shemeikka. Ja Shemeikka ja Regina on yhdessä rakentaneet modernimman FCF:n, mutta nyt Reginasta on viime aikoina alkanut sitten hieman tuntumaan, että Shemeikka on rakentanut uusia lasikattoja niiden tilalle, jotka he ovat yhdessä rikkoneet. Yleisö on aivan meiningeissä. Itsekin tätä seuraa täysin haltioitununa tällä hetkellä. Kyllä. Omegan veroinen sisääntulo. Aivan mieletöntä. Kerta kaikkiaan huikea. Ei voi muuta sanoa kuin Slay Queen. Kaikesta näkee, että Regina on valmis. Regina ei ole koskaan ollut näin valmis. Wow. Oho. Tervetuloa Omegan pääotteluun. Myös yleisö on täysin valmis tähän matsiin. Jahas, mikäs kultapoju se sieltä saapuu? Sieltä saapuu mestari. Kultaa lanteilla ja kultaa iholla. Kullan kiilto on sokaissut mihin niin, että hän on muuttunut kullaksi. Kyllä. Ja siellä on varmaan jotain kultaista tai vähintään keltaista nestettä siellä pääkopassakin tällä meidän arvoisella FCF-mestarilla Shemeikalla. Shemeikka on sanonut, että hän tekee kaikkensa, ettei Regina kävele ulos Omegasta mestarina. Ja sopii vaan ihmetellä, että mistä nyt yhtäkkiä Shemeikka kuitenkin ollut Reginan hyvä ystävä aiemmin, ovat yhdessä, kuten sanoin, rakentaneet parempaa FCF, tasa-arvoisempaa FCF, niin mistä nyt yhtäkkiä tuulee? Miksi Shemeikalle on niin iso pala purtavaksi se, että Regina voittaisi mestaruuden? Sitä emme välttämättä osaa sanoa, mutta Shemeikka sen ehkä jossain pääkoppansa sisällä tietää. Pakko kyllä arvostaa tätä Shemeikan body paintia, se on oikein komea. Kyllä. Mutta totta kai kun kullan makuun tosiaan on päässyt, niin siitä on varmasti hankala luopua ja Shemeikka ei sitä halua. Ei varmasti. Nyt on sitä pääottelun tuntua, pakko sanoa. En malta odottaa, että tässä päästään itse asiaan. Ja meillähän on tosiaan tämän illan pääottelussa tuomarina Insane Championship Wrestlingistä Thomas Kierins. Kyllä, eli senior official, eli kai se suomeksi käytöstä sikäläinen päätuomari. Joo, kyllä väittäisin, että tämän Skotti-promotion päätuomari kyseessä. Erittäin hienoa kansainvälistä sävyä myös tähän matsiin ja se kertoo myös tämän ottelun arvosta. Kyllä, ja Kierins piti itse asiassa kuluneella viikolla meidän FCF:n omille tuomareille tuomariseminaarin, jossa varmasti saivat hyvää kansainvälistä laatuoppia. Kyllä, ja nyt puhutaan siis tosiaan, eli Euroopan mittakaavassa aivan huipputuomari. Mutta sen tämä ottelu tarvitseekin. Kyllä. Tämä on arvokas. Hyvä yleisö. Tämä on illan pääottelu! Ja se käydään ensimmäiseen
ensimmäisenä haastaja. Hän on hallitseva Itävallan sekä Ruotsin naisten mestari, kansainvälinen supertähti, pioneeri, naispainin sanansaataja ja lasikatteen rikkoja. Hän on FCF-naisiin mestaruuden ykköshaastaja, Regina Rosendahl! Kuuntele tätä hurrausta, Markku. Tämä on aivan sairasta. Kaikki karvat nousee pystyttämään. Eikä matsi ole vielä edes alkanut. Uskomatonta. Ja hänen vastustajansa. Hän on hallitseva FCF-mestari. Hyvä yleisö. Ässä on tässä Šemeika! Kyllä mentiin aivan tunnespektrin toiseen päähän, kun Šemeikan nimi julistettiin. Kyllä. Buuaukset kaikkivat. Ennen niin arvostettu mestari on muuttunut yleisön ykkösinhokiksi. Sen siitä saa, kun lyö Reginaa tuolilla päähän. Nimenomaan. Siinä on meidän FCF-mestaruutemme, josta tämä ottelu käydään. Kyllä. Ja tuomari Kierin soitattaa kelloa ja Omegan megalomaaninen pääottelu on käynnissä. Regina Rosendahl haastaa hallitsevan FCF-mestari Šemeikan FCF-mestaruudesta. Ja mikäli Regina tämän ottelun voittaa, hän tekee ei enempää eikä vähempää kuin historiaa. Silloin hänestä tulisi ensimmäinen naispuolinen FCF-mestari. Šemeika yrittää lyödä ensimmäisen lyönnin, mutta Regina lähtee heti vastaamaan. Šemeika menee nurkkaukseen. Siitä tulee mestarin vastine. Regina väistää ja läpsäisee kovaa Šemeikan kultaista rinnusta. Oli erittäin kovaa choppia lähtee Reginalta. Regina niittaa Šemeikan nurkkaa, ottaa köysystä vauhtia, mutta Šemeika väistää ja iskee sieltä kyynärvarsi-iskulla. Tasainen alkuottelulle, kuten odottaa sopii. Kyllä nämä ottelijat tuntevat toisensa erittäin hyvin, ovat olleet pitkäaikaisia ystäviä, painineet yhdessä ja tietävät toisensa kuin omat taskunsa. Kyllä. Tuleeko täältä Reginan lantioisku? Hän hakee sitä ja sieltä Šemeikan läsiin. Toinen heti perään. Tuleeko vielä kolmas kerta? Kolmas kerta toden sanoo. Mutta viimeisellä kerralla Šemeika väistää kuitenkin. Luikertelee kehän ulkopuolelle. Se oli totta kai tärkeä liike Šemeikalta. Hän tiesi itsekin, että kolmas tuollainen olisi tehnyt erittäin isoa vahinkoa. Yleisö ei tätä pakenemisliikettä toki arvosta yhtään. Ei. Tuomari Kierins laskee painijoita ulos. Oli 3 kohdalla, mutta sitten Regina lähti myöskin pihalle. Ja nyt Regina käskee eturiviä väistämään. Tässä ei kuitenkaan vielä tuuleihin päädytä, vai? Kyllä, sieltä lähdetään. Šemeika yritti paeta sinne kehän puolelle, mutta Regina nappasi Šemeikan ja löi pään tuoliin. Ja tämä kertoo myös siitä, että kyllä Reginakin on valmis menemään pitkälle voittaakseen mestaruuden. Kaikki on pelissä. Kyllä. Kirjaimellisesti kaikki. Nyt Regina taluttaa Šemeikaa ja lyö Šemeikan pää suoraan ajanottajan pöytään. Burns laskee ja 3 ollaan. Šemeika menee kehään. Regina kuitenkin halusi sitkeästi pitää ottelun ulkopuolella. Regina komporoi sinne eturiviin. Ai, nyt pääsee Šemeika iskemään. Olka edellä, nurkka tolppaan. Saakeli, takaraivo sinne. Pääsee Šemeika antamaan vähän takaisin näitä Regina iskuja. Hyppypotkulla suoraan Reginan pään sivuosa tolppaan. Aivan karsea potku. Šemeika pyörättää Reginan kehään.
Ja kyynärpää selkään. Ja rintaan toinen. Šemeika tykittelee kyynärpää iskuja ja hakee selätystä 2. Mutta Regina pääsee vielä irti. Kyllä, ei tämä tule vielä riittää, mutta nyt on Šemeikalla paikka painaa päälle. Ei riitä missään nimessä, mutta jokainen isku on hieman lähempänä voittoa. Kyllä, se on aina jostain pois. Se vie aina mehuja pois ja sitten Reginalla kuitenkin vastas kun paikkaan kun tulee, niin se on nimenomaan hiukan siitä pois. Šemeika hakee follow slamia ja heittää sieltä Reginan kaaressa. Ei kuitenkaan hae selätystä. Se saattaa olla virhe siinä. Hakee sittenkin. Käytti hieman aikaa sinne poseeraamiseen ja sehän on tietenkin Reginan eduksi. Saa enemmän aikaa potkaista, tai kerätä voimia, että jaksaa potkaista selätyksestä ulos. Yleis lähtee kannustamaan Reginaa hyvin yksimielisesti. Nyt Šemeika siellä köysellä taiteilee, mutta Regina lähtee iskemään. Oi, Šemeika vastaa läpsyllä. Šemeika kavuu nyt yläköydelle ja hyppää sieltä. Oi, mikä clothesline. Keskelle kehää, lentää melkein puolet kehästä ja 1, 2. Ei riitä mihinkään. Vain 2. Regina tulee alta pois. Niitä turhautumisen merkkiä on jo. Šemeika vähän väittää, että tämä olisi ollut 3, mutta ei ollut siellä päinkään. Tämä matsi vielä kaukana siitä, että se oli joi nyt. Hiuksista kiinni. Kyllä, tuomari Kearns sinne varoittaa Šemeikaa, että tämän täytyy loppua. Šemeika iskee kyynärvarrella sinne kaulan alueelle. Oi. Vielä kerran, se oli jo vähän kovemman luokan heijari. Kyllä, ja se näytti olevan ihan vaan pelkkää rankaisua. Šemeika nyt jostakin on kaivannut tämän tämmöisen kurittaja-asenteen Reginaa kohtaan. Ja potku selkään. Šemeika tuntuu, että on vaan lisäpontta siitä, että yleisö kannustaa Reginaa ja iskut ovat koko ajan tylympiä, mutta Regina ei luovuta. Hän ottaa iskut vastaan ja nousee. Ja tarraa jalasta kiinni. Šemeika yritti vielä kerran potkaista. Ja Regina väistää Šemeikan lyönnin. Potkaisee vatsaan. Ja hakeeko Regina follow slamia Šemeikan liikettä? Ja kyllä hakee. Kyllä heittää. Šemeika maistaa omaa lääkettään. Kuinkas nyt suupannaan ässä? 1, 2. Mutta vielä ei tule uutta mestaria meille. Ei, mutta nyt oli hyvä statement Reginalta. Kyllä. Vetää sitä follow slamille Šemeikaa. Täältä pesee ja linkua, se oli Reginan viesti. Kyllä. Katsotaan kuinka Roosendahl jatkaa tästä. Lähtee kampeamaan Šemeikan käsiä. Šemeika pyörähtää, potkaisee vatsaan. Toisesta vauhtia. Ja oi, DDT:llä suoraan keskelle kehää. Regina pää edellä mattoon. Se oli hyvä liike mestarilta. Reginalla oli vähän vauhti päällä ja se vauhti hyytyy nyt ainakin hetkellisesti tähän. Šemeika siellä pohtii, että mitä sitten tehtäisiin. Jälleen vähän ylimielisiä liikkeitä mestarilta. Ja oi, sieltä pomppii köysen kautta iske kyynärpää iskulla. Mutta hän taitaa tietää kuitenkin mitä tekee, vaikka ylimielisyyteen välillä näyttää sortuvankin. Kyllä, on Šemeika erittäin hyvä painija, siitä ei pääse mihinkään ja 2 kohdalle jäädään selätysyrityksessä. Mutta jokainen selätys vie aina hieman voimaa, kun siitä potkaisee ulos. Niin Reginaa yleisö kannustaa sitkeästi. Ja nyt Šemeika ensin puskee ja sitten hakee tarkka ampuja. Regina on keskellä kehää. Nyt on paha tilanne Reginan kannalta. Kyllä. Šemeika saa tarkka ampujan kiinni. Nyt täytyy Reginan taistella alujaa. Tällä liikkeellähän Šemeika alunperinkin on voittanut itselleen tämän mestaruuden ja varmasti myös saanut säilytettyä sen samaisella liikkeellä. Kyllä. Ensimmäistä yritystä Regina pääsee irti ja pystyy myös vastaamaan. Oi, Šemeika kompuroi sinne lavalle. Rampin reunaan taitaa myös vähän selkä tai lonkka osua. Se ei ainakaan kutittanut.
tekee höpöä. Nyt Shemeika konttaa pitkin ramppia. Tuomari Kerins laskee. Regina lähtee perään. Onko Shemeika aikeissa paeta? Ainakin hoipertelee sinne verhoja kohti, mutta Regina tarraa kiinni. Oi. Sieltä iskua. Ja ai. Nyt tuo lava ei todellakaan ole mikään. Regina pääsee sieltä jaloilleen. Ja driver suoraan. Nyt jos Regina saa kammettua Shemeikan kehään saakka, niin tässä saattaa olla ratkaisu. Ja olin sanomassa aikaisemmin, että tuo lava ei ole, niin kuin, se ei ole yhtä pehmut kuin esimerkiksi tuo kehä, joka ei myöskään itsessään ole mikään hirveän hirveän pehmeä. Että tuo on aivan periksi antamaton tuo lava tuolla. Siinä saattoi tapahtua kyllä jotain isompaakin vahinkoa. Se on jopa todennäköistä, mutta se on tosiasia, että Reginan täytyy retuttaa Shemeika takaisin kehään, muuten hän ei voi mestaruutta voittaa. Kyllä. Vaikka tulisikin uloslasku, niin mestaruus ei sillä vaihdu. Se on selätys tai luovutus, jolla se pitää itselleen voittaa. Mutta tässä saa Regina kyllä tällä driverilla saa kyllä valtavan edun. Shemeika on vielä aivan muissa maailmoissa. 2. Ja vielä Shemeika pääsee. Tässä kuitenkin käytettiin aika paljon aikaa tuohon kehään palaamiseen. Shemeikalla oli aikaa kerätä voimia. Ehti sen verran palautumaan, että sieltä vielä vastaus löytyy, mutta kuinka paljon vahinkoa tapahtui? Se on nyt iso kysymys tämän ottelun kannalta. Reginalla on tilaisuus painaa päälle ja hänen täytyisi kyllä se nyt käyttää. Shemeika saa kerättyä itsensä ylös puolittain, mutta Regina on valmiina odottamassa. Oi, uppercut ja Regina hoipertelee nurkkaukseen. Shemeika lähtee päin, mutta Regina väistää. Ja oi, mikä pyykkinaru. Ja lisää pommia tulee. Ja nyt lähtee Shemeika lennolle takavyöstä. Komea heitto. Regina taitaa monet temput ja siinä yksi niistä. Upea supleksi takavyöstä, mitä seuraavaksi tulee? Lähtee virittelemään jonkinlaista splashia. Tämmöistä olemme häneltä aiemminkin nähneet ja se osuu maaliin. Suoraan päälle sieltä. Nyt Shemeika saattaa olla yhtä iskua vaille valmis. Hakeeko Regina the finishia ja sieltä tavahtaa. Nyt selätä se. Onko meillä uusi mestari? 2. Ei! Lähellä oli. Ei ollut kyllä kovin kaukana. Varmasti oli lähempänä 3 kuin 2. Regina ilmeistä näkee. Hän tietää se itsekin. Nyt oli historian tekeminen äärimmäisen lähellä. Kyllä. Mutta vielä täytyy kaivaa lisää. Vielä täytyy antaa Shemeikalle iskua ennen kuin Shemeika luopuu vyöstä. Kuten aiemmin todettu, niin Shemeika on sanonut, että tekee kaikkensa, jotta Regina ei kävele ulos Omegasta mestarina. Kyllä, hän on äärimmäisen motivoitunut tähän otteluun. Jos sanoin aikaisemmin, että Reginalla on kaikki pelissä, kaikki on todellakin pelissä myös Shemeikalla. Kyllä, mutta nyt Regina virittelee siellä. Shemeika hoipertelee jaloilleen ja potkaisee. Ja nyt hakee hässäkkää. Ja hässäkkä pamataan keskellä kehää. Tälläkin on monta kertaa mestaruus säilytetty. Loppukottelu tähän. Ei vielä. Reginalla riittää vielä paukut potkaista hässäkästä ulos. Shemeika ei saata uskoa tätä. Se on hänen yksi tehokkaimpia aseitaan, ellei jopa se tehokkain. Mutta Reginallakin kun on tässä niin paljon pelissä ja mahdollisuus tehdä merkittävästi historiaa, nousta ensimmäiseksi naispuoliseksi FKF-mestariksi, niin hässäkästäkin voi tietyissä tilanteissa potkaista itsensä ulos. Shemeika jatkaa kuitenkin hyökkäys-väsytystaktiikkaansa. Kyllä, tylyä moukaroitia. Regina on jo polvillaan. Yleisesti jokunen Shemeikankin kannustaja löytyy. Joi Slingbladella sieltä. Se oli upea liike mestarilta. Ja mestari on sitä mieltä, että nyt pistetään tämä homma pakettiin. Peukalot osoittivat alaspäin.
Shemeikka kapua yläköydelle, Regina nousee pikkuhiljaa jalkeilleen sieltä ja iskee uppercutilla Shemeikkaa. Nyt taitaa Shemeikka lähteä lentoon. Nyt ollaan vaarallisilla vesillä. Siellä voi kääntyä kummin päin tahansa. Regina huojuu. Oi. Iskee puskulla Shemeikkaa olkapäähän. Ja nyt näyttää pahalta. Oi. Shemeikka lentää melkein kehän vastakkaiseen nurkkaukseen. Mutta kyllä se vei Reginaltakin paljon pois. Ehdottomasti. Kovaa tultiin alas ja kumpikin otti osumaa olan takaa. Kova oli vääntö kehätolva päällä ylipäätään tai kulman päällä. Kyllä, ja tuomari Thomas Kearings lähtee laskemaan molempia painijoita ulos. Menee 3 kohdalla. Easy. Kumpi pääsee ensimmäisenä ylös. Niin 10 on noustava. Nyt alkaa vähän elomerkkejä olla puoli sekä toisin. Shemeikka sieltä pikkuhiljaa punnertaa itseään. Konttausasentoon ja niin myös Regina. Regina pääsee jaloille ja Shemeikka myös. Ja iskujen vaihtelu alkaa keskellä kehää. Kumpikaan ei ota taka-askelia. Kyynärvartta. Nyt katsotaan kuka. Kumpi on kovempi. Oi, läpsy rintaan. Ja herranjestas mikä pääpusku suoraan rintaan. Ja keihäs sieltä. Regina sai vain energiaa Shemeikka iskuista. Reginalla paikka hakea ratkaisua. Regina nostaa. Hakeeko hän S-hässäkkää? Kyllä! Kyllä, jonkinlainen S-hässäkkä variaatio sieltä ainakin pomahtaa. Onko tämä se, mikä nostaa Reginan ensimmäiseksi naispuoliseksi F-mestariksi? Ei. Paljon puhuva ilme Reginalla. Mitä hänen pitää tehdä? Hän on iskenyt omat lopetusliikkeensä ja nimikkoliikkeensä, mutta vielä vaan Shemeikka potkii ulos selätysyrityksestä. Hän ei halua antaa Reginalle vyötä. Ja Regina iskee jopa Shemeikan omilla aseilla. Sekään ei vielä riitä. Valtava titanien taisto on käynnissä. Yleisö lähes turboksellisen mantran tavoin huutaa tällä Reginan nimeä. Hakeeko hän uudestaan tässä hässäkkää tai piledriveria? Shemeikka pääsee iskemään vastaan. Nyt Shemeikka puolestaan tarraa sieltä. Ja ai, piledriver. Samanlaisen hän itse vastaavatti tuolla rampilla. Onko tämä tässä? Ei vieläkään. Reginakin kestää ison iskun. Mutta Reginalla kyllä siellä silmät seisoo päässä. Kyllä. Viimeisillä voimilla hän potkaisi ulos. Vaiston varassa. Yleisö alkaa hieman jakautumaan. On jokin osio, joka on Shemeikan puolella. Shemeikka toki ilmaisi kyllä huolensa siitä, että Regina ei ansaitse FF-mestaruutta, koska hän ei Shemeikan mukana ainakaan tule olemaan täällä kesän jälkeen. Että hän on niin suuressa nousukiidossa ja kansainvälinen supertähti, että painii enemmän jo muualla kuin Suomessa. Oi, mikä potku suoraan naamaan. Kyllä. Regina tipahtaa sieltä tolpiltaan ja onko tämä tässä? 2. Ei vieläkään. Mutta montako tällaista Regina vielä kestää? Regina ei luovuta. Jälleen hän onnistuu potkaisemaan kakkosella ulos. Mitä tekee Shemeikka? Shemeikka hyökkää tuomarin kimppuun. Törkeä temppu. Tämä peli ei vetele. Häikäilemätön mestari. Shemeikka totesi, että tämä on varmasti se, mikä täytyy tehdä nyt tässä vaiheessa. Hän pyytää mestaruusvyötä. Jääkuuluttaja Emerik vastahakoisesti ojentaa vyön. Tietää vallan hyvin, että Shemeikka aikoo käyttää sitä jonkinlaiseen vilunkiin. Mutta Regina tarraa vyöstä kiinni. Udistaa päätään. Tässä näkee kuinka paljon vyö merkitsee.
Hän miltei anoo Šemeikkaa, että älä nyt ole tällainen, please. Mitä tapahtui heidän ystävyydelleen? Ai, suoraan vyöllä naamaan. Mestaruuden vuoksi Šemeikka on valmis menemään näidenkin. Tämä ei voi mennä näin. Ei näin. Thomas laskee 2, mutta Regina pääsee vielä ennen 3 ylös. Suuri taistelija Regina Rosendahl selviää tästäkin halpamaisesta iskusta. Šemeikka näytti nyt todelliset värinsä jälleen. Hän välittää vain itsestään ja vain mestaruudestaan. Kuten sanoit, niin kun on kullan makuun päässyt, niin siitä on varmasti vaikea luopua. Se on sokaissut Šemeikka täysin. Millään muulla ei ole mitään väliä. Saattaa ajatella, että muut eivät ansaitse tätä yhtä paljon kuin minä, mutta ainakin henkilökohtaisesti olen sitä mieltä, että Regina kyllä ehdottomasti olisi FCF-mestaruuden veroinen painija. Siitä ei ole kysymystäkään. Kyllä. Ja se näkyy tässä. Regina ei ole valmis luovuttamaan. Hän ottaa iskut vastaan ja antaa niitä lisää. Nalkittaa sieltä Šemeikan, niin nyt tarraa. Tuleeko sit? Oi, pile drivert uudestaan. Ja nyt tavallaan 1, jo 2, 3. Mikä on siinä? Regina Rosendahl on FCF-mestari. Hän tekee historiaa. Ensimmäinen nainen, joka on koskaan voittanut FCF-mestaruuden. Regina Rosendahl. Mitä kaikkea hän on joutunut tietämään? 90% valkoisen salin yleisöstä on jalkeillaan. Ja aivan syystä. Vihdoin se tapahtuu. Regina Rosendahl on rikkonut lasikattoa lasikaton perään ja tämä oli viimeisin ja se kilahdus kuuluu kyllä koko hemmetin painiskeneen. Regina Rosendahl. Šemeikka on lyöty. Vihdoin ja viimein. Ässän mestaruusura oli tässä. Ja nyt takahuoneesta juoksee koko paikalla oleva FCF:n naisedustus. Ja tässä on syytä voiton juhlaan. Tällaista historiallista päivää emme ole kokeneet suomalaisessa showpainissa koskaan aikaisemmin. Valtava pala on kurkussa. Tällä on suuret vaikutukset tähän hetkeen sekä tulevaan. Regina Rosendahl on tällä voitolla muuttanut suomalaista showpainiskeneä pysyvästi. Tämä oli suuri teko tasa-arvolle, naispainille ja Regina Rosendahlille itselleen. Mieletön matka. Matka nimenomaan. Tässä ollaan nyt aivan matkoilla. Lasikattojen murskaaminen on varmasti jättänyt jälkeensä matkan varrella, mutta ne ovat tehneet Reginasta vain entistä vahvemman. Ne ovat tehneet hänestä FCF-mestari. Kyllä. Ai perkele, että näyttää hyvältä Reginan kädessä tuo vyö. Kyynel tulee silmään, ei voi muuta sanoa. On suuri ilo ja kunnia olla todistamassa tätä hetkeä. Näitä hetkiä ei ole aiemmin todistettu ja tämä on ainutlaatuista. Historia on tapahtunut. Tämä on ilta, jonka tulemme muistamaan. Regina Rosendahl, FCF-mestari. Se näyttää hyvältä, kuulostaa hyvältä ja tuntuu aivan tolkuttoman hyvältä. Onneksi olkoon Regina. Kyllä. Kuten sanoin aiemmin, niin tämä on Markku mahtavaa. Ai. Annetaan tämän yleisön metelin puhua puolestaan. Kiitos vuoden 2023 Omegasta. Kiitos Regina Rosendahl. Historiaa on tehty. Ja historiaa lähdemme juhlistamaan. Heijakkaa. Kiitoksia selostavan puolelta Miko ja Markku kuittaa.